Ruudunluku. Huolehdi, että osaat. Oikein hyvää päivää jälleen kerran. Tänään on aiheena ChatGPT:n äänitila ja erityisesti ominaisuus, jossa meillä on videokamera päällä, eli ChatGPT pystyy keskustelemaan näkemästään kuvasta. Otetaan käytännön esimerkki. Kädessäni on ilmalämpöpumpun kaukosäädin ja tarkoitus on laskea asunnon lämpötilaa. Aloitetaan laittamalla ChatGPT:n äänitila päälle. Avataan ChatGPT-sovellus iPhoneista ja etsitään sieltä painike. Vaihda äänitilaan. Painike. Ja painetaan sitä. Vaihda ääni. Yhdistetään. Painike. Mulla on iPhone edessäni pystyasennossa, niin vasemmassa alakulmassa on Avaa videokamera. Vaihtopainike. Pois. tällainen vaihtopainike. Painetaan sitä. Päällä. No niin, nyt on äänitila päällä, videokamera päällä. Voidaan kysyä. Mulla on kaukosäädin vasemmassa kädessä, puhelin oikeassa. Mikä kaukosäädin mulla on vasemmassa kädessä? Sinulla näyttää olevan Mitsubishi Electric ilmalämpöpumpun kaukosäädin. Näytössä näkyy asetuslämpötila ja useita eri toimintoja, kuten lämmitys, viilennys ja puhallin. Jos tarvitset apua laitteen käytössä, voin toki neuvoa lisää. Näetkö, mikä on lämpötila? Tällä hetkellä näytössä näkyy asetuslämpötilana 24 astetta. Viilentääksesi voit painaa sitä cool eli viilennysnäppäintä, joka on se oranssi nappi, jossa lukee cool dry. Sen jälkeen voit säätää lämpötilaa nuolinäppäimillä. Näin saat viilennyksen päällä. Muuten hyvä, mutta en kyllä väreistä näe, mikä on se cool dry-nappi. Kerrotko tarkemmin, missä se sijaitsee siinä kaukosäätimellä? Joo, ymmärrän, ei hätää. Se viilennysnappi on kaukosäätimen vasemmassa reunassa heti siitä off-on-napin alapuolella. Sä mainitsit cool dry-tilan. Mitä se tarkoittaa? Joo, ymmärrän. Selvennetään vähän. Eli se cool dry-nappi tarkoittaa, että laite menee viilennystilaan, joka samalla myös poistaa posteutta ilmasta. Eli käytännössä se sekä viilentää huonetta, että tekee siitä hieman kuivemman, mikä voi tuntua mukavammalta. Jos haluat pelkän viilennyksen, yleensä tämä asetus toimii hyvin, mutta voit myös kokeilla muita tiloja, jos kaukosäätimessä on erillinen viilennystila. Eli anna vielä ohje vaiheittain, mitä mun pitää tehdä, että lämpötila laskee. Eli kun haluat siis laskea lämpötilaa, niin ensin varmistaa, että laite on viilennystilassa, eli paina sitä cool dry-nappia, jos se ei vielä ole viilennystilassa. Ja sitten voit käyttää niitä lämpötilan säätönuolia, jotka ovat off-on-napin oikealla puolella. Eli painat sitä alaspäin osoittavaa nuolta, kunnes lämpötila laskee haluttuun. Näin saat lämpötila säädettyä helposti. Pystytkö näkemään siitä näytöstä tällä hetkellä, että onko se laite jo siinä cool dry-tilassa, vai pitäisikö se vielä erikseen laittaa cool dry-tilaan? Tällä hetkellä näytössä näkyy tuo 24 astetta ja se näyttää siltä, että siinä on viilennystilan symboli eli lumihiutala, joten laite vaikuttaa olevan viilennystilassa. Jos haluat vielä varmistaa, niin voit kokeilla säätää lämpötilaa alaspäin ja katsoa, miten laite reagoi. No kokeillaan. Mä painan kerran tuota alanuolinäppäintä, joka ilmeisesti on nyt se lämpöä laskeva näppäin, niin katsotaan muuttuko se tuohon 23 asteeseen. Näyttää siltä, että lämpötila on nyt 23 asteessa, eli se on laskenut 1 asteella. Jos haluat vielä laskea sen 22 asteeseen, paina vielä kerran sitä alaspäin nuolta, niin saat halutun lämpötilan. Hyvin menee. No kieltämättä hyvin meni. Kiitos taas ja palataan.